87 87 Prošlo vrijeme načinskih glagola 1 Modali verbien mennyt muoto 1 Morali smo zaliti cvijeće Meidän piti kastella kukat Morali smo pospremiti stan Meidän piti siivota asunto. Moralismo oprati posuje. Meidän piti tiskata astiat. Moraliste platiti račun. Pitikö teidän maksaa lasku? Moraliste platiti ulaznicu. Pitikö teidän maksaa sisäänpääsymaksu? morali ste platiti kaznu. Pitikö teidän maksaa sakko? Tko se morao rastati? Kenen piti hyvästellä? Tko je morao ići rano kući? Kenen piti mennä aikaisin kotiin? Tko je morao ići vlakom? Kenen piti mennä junalla? Nismo dugo ostati. Me emme halunneet jäädä pitkäksi aikaa. Nismo htjeli piti. Me emme halunneet juoda mitään. Nismo smetati. Me emme halunneet häiritä. Baš sam htio telefonirati. Minä halusin puhua puhelimessa juuri. Htio sam naruutiti taksi. Minä halusin tilata taksin. Htio sam se naime odvesti kuci. Sillä minä halusin mennä kotiin. Mislio sam da si htio nazvati svoju suprugu. Mina luulin että halusit soittaa vaimollesi. Mislio sam da si htio nazvati informacije. Mina luulin että halusit soittaa numerotiedusteluun. Mislio sam da si htio naručiti picu. Mina luulin että halusit tilata pizzan.